Pogostan kyläradio. Aloitetaanko? Radio Pogosta on päässyt Mändin backstageille. Ja on lauantai-ilta ja takahuoneesta löytyy kaksi hauskaa miestä. Stand-up-komiikan ammattilaiset Niko Kivelä ja Tsaani. Miten teidän eka keikka meni? Hyvin. Se oli loppuun myyty. Mikä on hienoa tänä aikana ja se meni erittäin hyvin. Ja yleisö oli mukana ja ilta oli nousujohteinen. Se on niin kuin tällä hetkellä tässä tilassa, maailman tilassa, kaikki esiintyminen on, otetaan niin avosylin vastaan. Ja sitten myös meillä esiintyjillä on täysin erilainen lähtökohta, koska meidän mielestä on myös niin kuin mahtava päästä esiintymään. Eli semmoinen niin kuin leipääntyminen ja tämmöinen pakkoesiintyminen kokonaan unohtunut, koska ei saa tehdä työtänsä. Niin näähän niin kuin, mä vähän sanoisin, että se ei mennyt hyvin, vaan se meni mahtavasti. Hei, mistä nuo kaikki lavalla kuulut repliikit, sutkautukset, huomiot, mistä ne kumpuaa? Mun ja Tsaanin jutut kaikkien omasta elämästä, eli meidän ei tarvitse niinku keksiä yhtään mitään hauskaa. Meille tapahtuu aika paljon, varsinkin kun me ollaan kahdestaan. Me just mietittiin, että pitäisi kirjoittaa kirja. Niin kuin, vähän niin kuin matkalla Oulusta Ilomantsiin, niin kyllä sitten yksi kirja tulisi. Okei. Okay. Joo, se on kyllä totta. Mulle eka kappale sitten, joo. Joo, mutta se on totta. Me ollaan aina mietitty, kun jotkut koomikot on jännittää ja näin, mitä tulee. Toki voi jännittää, että esitys on normaalisti jännittää esitystä, mutta mitä sanoa, koska me ollaan niin kuin, että no, mä puhun itsestäsi. Se ei ole narsistia, vaan sieltä, että kai mulla on hauska elämä tai meillä on erikoinen elämä. Niin. Mikä ei mene ikinä normaalisti meidän kohdalla, perkele, miksei mene? Oikeastaan niin, että, siis mun mielestä, ensinnäkin mä teen tarkaksi tämän. On niin monta niin tapaa tehdä stand-up niin. Komiikkaa, kun on koomikkoa. Mm-hmm. Eli me puhumme omasta tyylistämme ja sitten joku muu koomikko tekee täysin eri lailla ja se on just hyvä niin. Mut mikä meille on niin kuin ominaista on se, että vähän niin kuin juhlien naurattaja on sillä hetkellä niin kuin asian niin kuin kingi, mutta me teemme sen ammattitaitoisesti, eli me tehdään se pyydettäessä sillä minuutilla. Se on niinku se, eli, mutta jos sä niinku kerrot kaverille sen hyvän jutun, niin ethän sä mieti, että onko se hyvä juttu. Se on hyvä juttu sen takia, kun se on sun mielestä hyvä juttu. Ja meidän komiikka tapahtuu juuri samalla lailla. Me osataan vaan kertoa sen, että se on hauskaa. Että jos mä kirjoittaisin noin tekstiksi noin mun jutut, niin ei se olisi kyllä oikeastikaan hauska, vaan se on hauskaa, että ihmiset näkee, miten minä siihen reagoin. Onko sellaista aihetta, mistä ei saa tehdä komiikkaa, vai onko stand-upissa kaikki sallittua? On. Jos on hyvä juttu. Ja mä niin kuin, että ei mun mielestä ole olemassa mitään tabuja, että ei vaan ole. Jos ruvetaan rajoittamaan, mä haluan nyt kuulla Nikon vastauksen sitten, mutta en mä usko, että on mitään rajoituksia tilanteessa, koska sitten kumminkin pitää muistaa se, ihmisethän kertoo kotona aika rajoja juttuja toisille, ja niin kuin tässä anekdootteja tai juttuja, niin mä en niin kuin näe sitä. Ei mun kukaan oikein ole loukkaantunut mun keikalla, vaikka mä oon kyllä pamautunut mitä vaan. Meidän lavaminämme ei ole millään tavalla eri kuin tässä, mitä me nyt puhutaan. Vaan niin kuin, että oikeasti me ollaan samanlaisia lavalla, että me ei tule hei yhtään kuin Dracula ääni, että tervetuloa tänne showhun. Ja niin kuin sanoinkin, että joku ymmärtää se väärin. Niin kuin mä sanoinkin, mä yleensä haukun itseäni ja on tullut varmasti väärin käsityksiä minunkin keikoillani. Ja sitten mä oon aina sanonut, että sä et ymmärtänyt sitä juttua. Sä et kuunnellut minua. Sä kuuntelit vain itseäsi ja halusit ymmärtää sen itse omassa päässäsi omalla tavalla. Entäs Niko? No ensinnäkin kannattaa olla fiksu niiden asioiden kanssa, mitä pistä puhuu. Mutta siis meillähän on hyvin ominaista. Me voidaan puhua ihmistä tahansa. Ja se taas johtuu siitä, että me pystytään viemään se tilanne semmoiseksi, että se on yhteinen sopimus. Tämä on vähän niin kuin tässä. Ja silloin sä voit sanoa, mutta sä et saa loukata ketään. Sä et saa antaa kellekään pahaa mieltä, koska työmme on naurattaa. Ja niin, ja sitten se olisi tosi tyhmä, eikä kumpikaan meistä ikinä halua loukata ketään. Ja sitten jos joku loukkaantuu, niin se on niin kuin lähes 100% se on väärinkäsitys. Eli mä oon kerran niin kuin mennyt ihmisen perään ja käynyt läpi sen jutun, niin hän on siis ymmärtänyt väärin asian, mistä mä puhuin. Mutta kun meillä on niin hyvin ominaista tässä yhteiskunnassa haluta ymmärtää asia niin, että minä olen sitä asiaa vastaan. Niin sen takia tämä kysymys on jo semmoinen, että kaikki haluaa kuulla tämän vastauksen, että onko jotain, niin ei tietenkään ole. Se olisi vitun tyhmä, jos stand-up-poomikko miettisi, mitä saa sanoa. Koska sehän stand-up nousee yleensä kerran. Se on se laji. Kyllä. Et sitten niin kun se on eri asia, kun joku tekee toimintan ohjelman, niin sen pitää mennä jonkun jutun mukaan. Stand-up on tehty sen takia, että minä Niko Kivelä saan puhua ihan vittu, mistä minä haluan.
Moukkulan Mustikkamäen Blueberry Hill Festivaalin esityökaari. Silloin vaan piirrettä ja kukkoperinne on osa Karjalan. Kukilla saa ensi iltansa näytelmä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja halakopinon kohdalta. Pogostan Kylä Radio.